Tervetuloa rakkaat katsojat Trellet.netin kaus 29 Extrallet Cooler Masters Series osakilpailu 3 Nashville Super Speedway 150 kierrosta 200 mailia. Siellä on aika jo parhaillaan alkamassa ja seurannani minulla on tällä kaudelle tuttuun tapaan Teemu Toikka. Kiitoksia oikein paljon. No niin Teemu, tässä kun lähdetään katsoa siinä. En erota kuvasta, kuka siinä menee, mutta aika jo kierroksella ja voit vähän kertoa vähän tästä radasta. Tämä on tämmöinen ovaali. No, tämä on vähän tämmöinen ovaalimuotoinen, että tässä näkyy, että on niin kuin betonilla vuorattu tämä alusta. Aika niin kuin kuukikattar-tyyppinen, mutta noista niin kuin keksimuotoisista ovaaleista poiketen, niin on vaan 1,33 mailia pitkä ja sitä kautta vähän kutistettu ja kallistusta tällä uralla nyt ei ole ollenkaan tai kovinkaan paljoa, että niin tullaan näkemään aika paljon pommituksia tonne mutkiin sitten viimeistään sitten kisan loppuvaiheella, kun alkaa kilpailu kiristymään. Joo. No niin, kausipisteet on meillä kohta nykyvissä ja kaksi kisaa tosiaan ajettu tähän mennessä. Kausi saatu hyvää vauhtia, vielä toki on monta kisaa jäljellä. Siellä on Aleksi Elomaa tuttuun tyyliin. Kärjessä 82 pistettä, ihan kohtuullinen etumatka. Toisella vain Jerevikkiin 65 pistettä. Sitten on Mikael Järveläinen 63 pistettä ja sitten on vähän tasaisempaa siinä takana. Eetu Eskelinen, Ossian Puhakka, Joni Hager 61 kaikella. Siinä nähdään sitten muita. Top 20. Hyvän alun saanut kaudella Aleksi Elomaa. Joo, tosiaan voittanut molemmat osakilpailut tähän mennessä ja eipä siinä ihan odotustakin, että jos nyt ei mikään muutu tai miten dramaattisesti tänäänkin tapahdu, niin aika varmasti Elomaa tulee olemaan siellä voittotaistelussa mukana. Joo, siinä on 41 kuskia ja 40 nimeä näkyy siinä ruudussa. Ei anneta sen haitata. Ajossa alkaa olla lukuja taulussa aika hyvään tahtiin. Hannu etupalutta tällä hetkellä kärjessä, mutta vielä on pari autoa vissiin radalla. Otetaan heidän kierroksensa kyllä ajettua, olisiko tässä nyt tulokset sitten jo. Joo, niin se vaan aika käy vähin ja ilmeisesti sieltä Kokkola just tulossa viivan yli, vai ajaako vaan siellä ylimääräisiä ratturikierroksia? Taitaa lämmitellä siinä vaan kisaa varten ja tosiaan, ei ole tosiaan lyhyt aika ja siinä on vaan yksi kierros aikaa tehdä se, aikaa tehdä aika ja siinä joko voi tulla virhe, jolla ei tule aikaa lainkaan tai sitten pitää ottaa vähän varovaisemmin. Vaihtoehto toki on se, että lähtee takaa katselemaan, mitä kisa kehittyy, varsinkin jos vaikka on treeni jäänyt vähän vähälle, niin sekin on aina vaihtoehto. Näin aikaa ja sessio on tosiaan loppu ja saadaan noi tulokset lopullisesti sitten ruutuun. Hieman isommalla fontilla kuin äsken siellä reunassa. Näin gridin saatiin ruutuun. Maalit näemme vähän hassuja, mutta
Ja nyt sanon heitä Hannu Topautta paikalle vajaan puolentoista tuhannesosan erolla. Ilari Lammin sivun kakkosena. Aleksi Lammaa tänään kolmantena lähtöön. On ihan kersinä kova kilpakumppani neljäntenä. Miro Tuutijärvi viides, Otto Puistinen kuudes. Ainakin kaksikkoilta molemmilta on nähty hyviä otteita viime aikoina. Ville Ruola seitsemäs, Oliver Räisinen kahdeksas. Rauno Kokko siinä yhdeksäs ja Marko Nurmela kymmenes. Joni Honkanen siellä 11 ja Tommi Nukarinen siellä 12. Ja Mikael Järveläinen ja Ilkka Kotisalo seuraavassa rivissä. Siellä 15 Sebastian Lindqvist ja siellä 16 kauden yllättäjä tähän mennessä Järvikki. Juha-Matti Heikkala siellä 17 ja Johannes Vähänen siellä 18. Siellä 19 Samu Joutsi ja top 20 täydentää Janne Kokkala. Näin siinä 21. Mika Takala, kokenut kuski, ja siinä tämän kauden paluumuitteja Igomerikalla. 23. Richard Wallander ja 24. Antti Tainia. Antti Jano jatkuu, Antti Tero 25. ja Kalle Parvainen 26. Jesper Räsinen 27. Tero Turtiainen 28. Ja top 30 täyteen Aleksi Marttila ja Markus Peltonen. Joo, 30 kuskia tänään. Saadaan sillä hyvät mähinnät kyllä aikaiseksi. Me ollaan lämmittelykierroksella. Kolmas mutka on tulossa. Siellä Geikon lähtölaskentamerkinnät näkyy kohtapuolin ruudussa. Avaroinnassa siitä lähtee matkaan. Vihreä lippu. Näin vihreä lippu viehuu ja hyvä startti Aleksi Lamalta siitä etupalta takaa tuohon. Kukiltaa heti sisälle ja taitaa päästä heti ykkösmutkaa ohi. Joo, sieltä löytyy tilaa kuitenkin jo. No ei ole vielä kyllä ihan finaaliset. Hyvän vauhdit sai tuosta suoraan etupalttaa, mutta katsotaan miten. Onko sitä entryssä niin hyvä etu tuolla sisällä olevalla, että pääsee nyt loma ohi. Joo, sai klierattua, mutta nyt pääsee Hannu sukeltaa tai katsoa sisälle ja tähän trivalle tultaisiin, niin ollaan kyllä ihan kyljessä ovi ovessa kiinni. Joo, mielenkiintoista nähdä, miten tämä dynamiikka asettuu tällä radalla. Hagner nyt pääsee hyvin siihen taksia mukaan, katsomaan kakkospaikkaa. Nyt vähän näyttää siltä, että Hannu taitaa oman hannumaisen tyyliinsä, niin ottaa alun tosi, tosi rauhassa ja antaa muiden mennä omia menoja ja ajaa vaan omaa kilpailua, mutta saa nyt sitten nähdä, että mihin se riittää tänään, vaikka aloittikin paulupaikalta ja on selvästi kova yhden kierroksen vauhti niin kuin jo hallussa. Kyllä, kärkikolmikko näyttää aika vakuuttavalta siinä takana. Hakkuvissa. Keskipakan taistelua. Ei ole vielä keskipakka asettunut aloilleen niin kärki vähitellen. Niin, Tuutjärvi. Taistelee yhdessä Ilari Lammin sivun kanssa siinä. Ilarin havuautos, vihreä havu. Väritys ulkopuolella ja no, kyllä tässä ulkona jos yrittää pysyä, niin kyllä sitä oi, aivan limitillä sinne seinän viereen. Tässä vähän maalia jäädä sinne seinään, mutta
En tässä haitata menoa. Ei ole saanut vielä nähdä, että onko kyseessä vaan ulkolinjan rohkeutta vai onko ulkolinja oikeasti noin kovin vahva olla sisälinjaan verrattuna, että historiallisesti asia ei nyt välttämättä ollut aina näin, mutta kisa on vielä pitkä ja kierroksia on vielä jäljellä. Ja sinä Lammin sivu nyt luovutti sen ulkolinjansa ja asettui siihen Tuutjärven taakse. Ja keskipaikassa mähinnät jatkuu. Siinä on semmoinen 2x3 autopakka. No, miekko ei ole kovin siistissä muodostelmassa vielä, mutta... Sitten on tällä hetki, kun ohjaaja saa kuvan takaisin meille. Näin, kuva saatiin takaisin. Siinä näkyy Samu Joutsi selvästi niin ajamassa karkuun siitä numerolta 14. Koittaa kovasti saada numero 30 kiinni, mutta en tiedä riittääkö tänään Honkasen vauhtiin Joutsillakaan. Joo, siinä Antti Tero numerolla 12 sisällinjoita tuli häiritsemään nyt Joutsin menoa. Aika takaa nyt lähti Terho tähän kisaan. Mutta totta vähitellen on jo 8 sijaa tässä napsinut. Nyt sijaa 17 tästä haltuun. Samalla kärjessä niin Tuutjärvi nousi kolmanneksi, päässyt etupalton ohi ja selvästi niin yrittää ainakin ottaa Hagneria kiinni ja selvästi lähtenyt puskemaan heti tähän stintin alkuun. Joo, Tuutjärvellä on ollut hyvin vauhtia tällä kaudella nyt tässä alkukaudesta ja toivottavasti sama vauhti jatkuu sitä loppukaudenkin ajan. Niin siinä vähän kyllä Hagnerin alamaisella kärjessä pientä eroa ottanut, mutta siinä Tuutjärvi toki on pujotellut tuohon noiden muiden eteen siinä noustessa. Nyt alkaa vähän jonomuodostelma asettua. Keskipakkakin. Muutama autori rykeltämiin. Siinä Puustonen ja Lammin sivu vetää rinnakkain. Kovaa taistelua tästä vitossijasta ja saanut nähdä, että onko siinä etupalta tulppana siinä, kun ajelee niin omaa kisansa ja täällä kaverit koittaa taistella verenmaku suussa ja no nyt pääsee Lammin sivu sieltä ulkokautta ohi. Ja joo, näytti siltä, että laittoi aika väkisin sen auton sinne linjalle, mutta kuitenkin ihan siististi siellä mutkassa meni kuitenkin sen jälkeen. En tiedä, onko hän nyt tulppanut, ei kuitenkaan jäänyt tuohon kärkikolmikolle. Kuti, meneekö kärkistä vähän verkkaisesti ylipäätään tässä. Kutijärvikin on siinä aika hyvin holleilla, vaikka on noussut sinne vähän taaempaan. Tulee pitkä käärmä.
siinä kuvissa Jere Vikki ja Ilkka Kotisalo rinnakkain. Jere Vikilkin on nyt vähän nousemista tuolta keskipakasta. On pisteessä kakkosena kuitenkin kaksi hyvää kisaa alla. Ja lisää pisteitä pitäisi saada. Joo, pitkä on matka tullut keskipaikasta ja selvästi, niin pikkasen jää aina joka kierroksella näille kärkikuskeille. Ja eikä siinä edessä järveläinenkään ole mikään helpponakki. Joo, nyt jos tämä vihreällä nyt jatkuu pitkään, niin varmaan aika rauhallista on tämä ohittelu tässä. Että siellä vähän muuttuu tietysti nopeusarat renkaiden ja balanssin mukana, mutta ohittaminen silti varmaan voi olla vähän haastavaa. Joo, varsinkin tällä radalla niin ei ole kovin helppoa ohitella. Että kuten tuttuun tyyliin, niin aika moni vaan odottelee, että muilta ympäriltä palaa renkaat ja sitten lähdetään puskemaan. Mutta just tällaisella radalla, kun on tosi matala tämä kallistus ja on kuitenkin pikkasen sitä kallistusta, niin voi tuonne sisällä pikkusen aina pommittaa vähän sen että jarrutuksessa myös, että niin kuin sieltä no niin. nyt näyttää meille ja taitaa siitä päästä ohi ruolasta, mutta kuten näkyy, niin sieltä ruola saa paremman vähän exitin tuolta ylhäältä ja vähän koittaa haastaa, mutta ei vaan pääse enää puolustamaan. Joo, aika hyvän ulostulon Lindqvist sai siitä nelosmutkasta. Vauhti pysyi hyvin yllä ja otti kyllä kaiken tilan pois sitä ulkopuolta viedäkseen sen ohituksen loppuun asti sillä vauhdilla. Onko nyt seuraavaa Ukarina siinä edessä sitten? Siinä näkyy joo Black Horsen tuttu musta-oranssi väritys ja siinä sitten seuraavaksi olisi Nukarisen hevonen. Toki vastapainoksi siihen, että ohittaminen on vaikeinta se, että jos ne renkaat menee tai balanssi menee vaikeaksi, niin siinä voi tippua myös vauhdilla alaspäin, jos se vauhti sitten häviää. Se on jo aina se kolikon kääntöpuoli, että se rengas palaa tosi herkästi ja vähänkin jos puskee liikaa, niin se on niinku putoais alasin tuolta pakan läpi. Nyt näkyy siinä kuvan reunassa Mikael Järveläinen painaa sinne Leviraisen sisäpuolelle. Räisinen siinä kyllä päästää aika helposti. Ei jäänyt taistelemaan siihen kakkosmutkaan. Tässä parhaat määnät nähty tässä keskipakassa. Siinä on Lindqvist on Nukarisen kimpussa. Ja aika hyvältä näyttänyt ykkösmutkaa ajatellen. Vähän keula edellä. Joo, siinä on Lindqvistillä keula edellä ja Nukarinen ei lähde edes haastamaan, mutta nyt vähän liikaa jopa nostelee. Siinä päästäessään Lindqvistin ohi ja ruola pääsee sinne sisälle kurkkimaan. Tulee sinne ärsyttävästi kurkkimaan sinne olkapäälle, mutta nyt joutuu aika kovaa Nukarinen painaa tuohon kolmasmutkaan sisään. Saa aavistuksia lämmöllä linjalla. Todella pitkäksi menee jarrutus. Mutta sitten kautta saa vähän paremman poistumisen sieltä mutkasta ja pääsee ehkä vähän paremmin puolustamaan tänne suoralle, mutta todella lähellä käy ruola Nukarista ja on kolari tosi lähellä. No niin, mulla paukkuu vähän audiolaitteet, mutta ehkä ääni taas kuuluu. Olet takaisin. Ja ruoalla pääsee kun pääseekin siitä ohi. Siinä Räisäsen kuvakulmasta, Olavi Räisäsen kuvakulmasta nähdään tämäkin taistelu. No siinä on myös, oi, kuanti. Ruolla vähän siellä valvoi ylöspäin, kun tuli pieni kontakti ja se vaikeutti tilannetta kuin entisestä.
Tässä muuten siinä edellä Lindqvist on karannut tältä porukalta aika hyvin ja on jääty mähise, että Ruolla pääsi nyt ehkä vähän siitä eriti, mutta teki kyllä joku virheen tuossa nelosmutkassa. Vauhdit loppu tähän Riovaalia, vai mikä tän viidennä mutkan nimi on? Riovaaliksi tätä yleensä kutsutaan, vaikka tosiaankin niin on olevinaan neljä mutkaa radassa ja sitten viides on siinä se kurvi suoralla. Niin mitä sitä nyt vitsi meneekään, että älä kysy Saksalla, no mitä hän teki Lapissa vuonna 45, tällä myöskään kysyä amerikkalaisista mutkien numeroita. Joo, tätä on nähty näitä outoja mutkien nimeämisiä muillakin radalla, esimerkiksi vaikka Road American moottoriradalla, jossa kolmannen mutkan kohdalla onkin jo viides mutka. Eli on siellä suorilla on pieniä niin kuin kääntymisiä, ja sitten ne on heidän mukaansa mutkia, joten siinä kolmanteen jarrutuksen tultaessa niin ollaankin jo viidennes mutkassa. No niin. Keskipaikan väännöt jatkuu eri paikassa nyt. Antti Terho. Väännöt kovin eri paikassa kuitenkaan. Antti Terho, Jere Vikki liittynyt tähän Nukarisin kanssa vähän tämmöisen. Nukarilla on nyt kädet täynnä työtä tässä kisan alussa. Joo, nyt kyllä ne vähän näyttää siltä, että Nukarin on tosi pahoissa vaikeuksissa. Ai. Vikki kyllä jätti eroksen tosi myöhäiseksi ja sieltä valuu Nukarisen päälle. Ja ehkä vähän väkisinkin ottaa sen sijoituksen siitä ja osoittaa, että lokerit on tehty käytettäviksi. Nyt Terho oli aika optimistinen linja tänne sisään, mutta onneksi ei vauhtia ollut ylimääräistä. No Nukarina on kyllä selkeästi vaikeuksessa nyt. Oi. Vauhti oli aivan loppu siihen nelosmutkaan. Kyseessä on tosiaan sellainen rata, mitä nyt on trelleissä ajettu vaan ihan muutamaan otteeseen, niin kyllä tässä näkyy ne kaverit, jotka on ollut paikalla niillä muutamalla kerralla, ja näkyy ne kaverit, jotka on ollut beachillä harkkojen aikana. Joo, tämä Nashville on kuitenkin, tämä oli 2000-luvun alussa 2001 avattu rata, ettei tämä aivan tuore tuttavuus on nyt tuossa oikeassa maailmassa kuitenkaan. Joo, ja NASCARissakin niin tämä on otettu käyttöön vasta niin ihan viime vuosina niin kuin tällaiseen niin kuin tiheään tai niin kuin yleiseen käyttöön. Että mä nyt en muista, että minä vuonna tarkalleen NASCARissa otettiin käyttöön, mutta sitä ennen oli, taisi olla IndyCarissa lähinnä. Xfinityssä käytetty 00-luvulla ja 2021 eteenpäin sitten näissä Cupissa ja Xfinityssä ja Trukeissa nämä myös. IndyCarissa vasta tänä vuonna. Aivan. Näin oli minun Wikipedia-vinkkini. Tai faktani oikeastaan. Toivottavasti Wikipedia on oikeassa. Samaan aikaan Antti Terho taas kattelee. Nukarisen sisällä ja ykkösmutka vie aika helpon näköisesti. Nyt ei Nukarinessa kyllä oikein pysty vastaan taistelemaan. On nyt. No, lähti kisaan sieltä 12 ja nyt siellä 15. Ai, nyt nää Terho siinä kyllä otti nelosmutkan vähän huonosti ja osui aika kovaa tänne seinään. Joo, siinä näkyy ala oikeassa kulmassa näkyy tää statsit, että Terho kuitenkin, vaikka nyt näkyy, että on vähän ehkä vaikeuksissa, niin on sieltä noussut
eniten sijoituksia ja sitten siinä on Lindqvist toisessa eniten sijoja noussut ja Lindqvistillä on kyllä ollut hyvä pöhinä päällä tässä kilpailun alussa ja pystynyt säilyttämään sitä kovaa tahtia, millä on noussut tuolta keskipaikasta ylös. Joo, meillä on kaikki kuskit vielä mukana, mutta meillä on nelisen kuskia jäänyt pakasta kokonaan taakse. Heillä vissi vähän vaikeaksi ollut, se on Kalle Parvina aivan viimeisenä 25 sekuntia kärjestä. Meiltä nyt on vähän mennyt ohi, miten onko siellä kalliattorit ihan eri taktikat käyttöön. Kuvien ulkopuolta voin mainita, että siellä Kalle Parvinen viimeisellä siellä on bensansäästö taktiikalla. Liikenteessä todennäköisesti totesi, että ehkä parempi kokeilla sitä, jos ei vauhtia muuhun. Joo, saa nähdä, että miten Kallella riittää tänään bensa, mutta vähän kyllä itse epäilen, jos on nyt jo melkein kierroksen perässä, niin että miten muka sitten riittää. Joo, jos se on niin aggressiivista säästö alusta alkaen, niin ei varmaan maksa itsellesi takas. Näin meillä vähän vinkkailtiin tuolta kuskenkin puolta, että tänään se taktiikka on se 50 kierroksen stintti, jos vihreällä mennään, että 50-50-50. Lisän tarkoittaa sitä, että tässä kohta alkaa ensimmäistä tulemaan varikolla. Pikku hiljaa, mutta ei nyt ehkä vielä. Ei varmaan vielä ihan tässä vaiheessa. Onko tämä kuusi kierrosta nyt ajettu jo? Tasaisen tarin mukaan mennään vielä se. 14 pitäisi ajaa, toki siinä on sitten vähän sitä pelivaraa. Ja siinä kun kuvissa näkyy Tommi Nukarinen, niin voidaan kertoa, että hänellä on kyllä todella kovia vaikeuksia, että viimeinen kierros oli noin puoli sekuntia hitaampi kuin kärkikymmenikölä. No nyt just kun tultiin viivan yli, niin päivitty ja on enää vaan 30 hitaampi, mutta silti on hitaampi kuin se. Aika niukkaa vaihtaa linjaa, mutta aivan joutsin kaula eteen, mutta mä tykkään enemmän tästä ulkolinjasta tähän 3-4, mutta tää kovin ulkolinja on, mutta linjan ylempää kuin toi normilinja tosta sisällä. Se voi varmaan ihan balanssikysymyskin olla, että tykkää olla taatansa siihen. Joo, se on yleensä aika helppo auton balanssin mukaan valita se linja, jos niin sattuu olemaan muutama linja, mitkä on yhtä nopeita, mutta en nyt tiedä, aika tiukalta näyttää tää Nukarisen auto, että joutuu vähän jarruttelemaan kesken mutkaa ja että olisiko sitten, että sieltä on etuoikea rengas palannut ihan kokonaan ja nyt joutuu sitten nilkuttamaan stintin loppuun vasta sillä. Joo, entryt on aika hitaallisia. Siinä kuvissa sitten Otto Puistinen Marko Nurmala taistelu. Kaksiko top 10 sisältä? Siinä edessä Rauno Kokko vielä tuolla Aalean värisellä autollaan. Oasis Vibe.
Ja siinä näkyy, että Joni Honkanen on päässyt myös Tommi Nukarista ohi ja Nukarisen putoaminen jatkuu valitettavasti edelleen. Se on lähdöstä viisiä pudonnut, ehkä sitten alussa käytti vähän liikaa rengasta. Tai sitten toi ei oo ajorytmi ihan kohdelleen mennyt renkaan kulutuksen kannalta. Ja nyt alkaa, Aleksielma ottaa kiinni kärjessä. Ottaakin Kalle Parvisen kierroksella. Tässä kierroksen parin sisään. Siinä kyllä. Eli nyt kyllä. Alle kierroksen sisään. Kalle siinä tosiaan säästää tosta suoraan lopusta pitkän matkaa. Mene kyllä kymmeniksi ja monta hukkaan tossa jarrutukseen tultaessa. Kyllä näkyy, että on Elomaa vetänyt reilu eron tohon Hageneriin verrattuna. Ja siinä sitten Hagenerin perässä Tuutijärvi etupautta Lammin sivuun, niin tulee sitten taas tiukas possijunassa. Ja näköjään niin ei oo sijoitukset muuttunut tässä top 5:ssä. Joo, ei. Aika rauhallisen näköistä varmaan, varikkokään ne oli sitten nähdään vähän actioni tässä. Ei siinä monta kerrosta enää oo. Jos kerros 50 on se targetti keskimäärin, mihin haluaa ajaa. Siinä sitten voi vähän pelaa, että missä kohtaa tulee. Siinä tosiaan Järveläinen on nyt Lindqvistin puolella. Lindqvistin nähtiin, että ajoi tosi kovaa stintin alussa ja nyt sitten siinä on Ruola myös takana, josta Lindqvist tuli aikaisemmin ohi ja tulee hakemaan omien takaisin. Joo, Ruola 4 saa tippunut kisan alusta siinä missä edellä. Ovat Lindqvist, Järveläinen 5 ja 4 sijaa nousseita. Mut joo, siitä kun nähdään, ettei oo ihan helppo viedä sitä ohitusta lappua asti tossa yhden mutkan aikana. Tai siis naskarti yli kahden mutkan aikana. No nyt saa Lindqvist aika hyvän exitin. Joo, ainakin tuossa ulkopuolella, jos haluaa sen sijoituksen, niin aika tiukkaa linjaa saa kyllä ajaa sinne sisällä olevan kanssa. Ei voi jättää kauheasti ylimääräistä. Siitä Järveläisen kylissä kun ollaan, niin nähdään vähän näitä ajolinjaeroja ja tässä kolmosnelossa niin näkyy, että Järveläinen poistuu aika sisempää kuin Lindqvist ja Lindqvist vetää tonne seinään asti, kun taas Järveläinen poistuu mutkasta vähän enemmän suorempaan. Siellä ollaan rinta rinnan. Siinä on Reiveni ja Rasti Spatulas saman aikaan Vikki-varikolla. Vikki siellä ensimmäinen tästä kärkipakasta. Ensimmäinen kaikista oikeastaan. Ja nyt sieltä tulee Järveläinen myös sieltä takaa varikolle. Nyt se alkaa, kerros 49.50. Nyt alkaa olemaan ruuhkaa varikolla ja siellä on Turtianen, Jesper Räisänen ja Järveläinenkin niin päässyt boksiinsa asti. Mutta kärki
viisikko näkyy jatkuvan radalla. Vetää tämän ensimmäisen stintin ilmeisesti vähän pitkäksi ja sitten kaksi muuta vähän lyhyempänä. Kun taas näyttää siltä, että kaikki muut top 5 ulkopuolelta, paitsi nämä bensan säästöt, niin on tullut varikolle. Siellä on nyt Kokkoa, Lindqvist ja Olvi Räisänenkin päässyt jo. Nyt tulee elämää varikolle sieltä kärki sieltä ja hyvissä ajoin jarruttelee ja ei turhaan riskeeraa kärkipaikkaansa ja sieltä varikkorjoituksen mukaan niin pitäisi tulla sinne kolmanneksi ensimmäiseen ruutuun asti. Pitää vaan varoa näitä edellisiä varikkokäyjiä, että ei tule mitään kontaktia ja siihen sitten kaadu kisaa. No joo, pysähty ruutuun ja totta, käytännössä kaikki muutkin tässä alkaa tulla varikossa. Vielä on reilu kymmenen kaveria vielä radalla. Tässähän voi yksi taktiikka laittaa vähän varmaan päälle, mitä pidemmästi niin odottaa keltaista ja käydä sitten vasta hakemassa. Joo, aikaisemmin on nähty, että Nukorisen Tommi on sitä taktiikkaa tukenut käyttää, mutta nyt tänään ei tainnut olla se päivä hänellä ja ehkä ihan viisastikin tuli siinä kierroksella 50 varikolle tänään. Saa nyt nähdä, että kuka sitten on tänään hänen taktiikkansa käyttäjä. Joo, vielä on 16 kuskia radalla vanhoilla renkailla ja Venezuela 53 kierrosta on tullut täyteen. Akerhelia kärjessä edelleen. Erotomi Tuutjärvi ja Hannu Etupaltta siinä takana. Ei näitä vielä kiinnosta, nämä varikko ottavat selkeästi vähän ylimääräistä päällä. Oletan kuitenkin, että tasan 50 kierrosta on varmaan se nopein ajallisesti taktiikkana. Joo, näin voisi olettaa, että siinä on nyt kilpailun nopein kierros siinä 31.6 paikkeilla ja Hagner esimerkiksi tällä kierroksella ajoi 33.4, eli no vähän alle 2 sekuntia on se renkaan putoaminen siinä stintin aikana ja etupalta tulee varikolle. Joo, kolmas paikalla sisään ja hyvin varoitteli siinä kilpakumppaneita kuskiradiossa. Jäin huomaamatta, että varikolle tullaan. Elomaa on pitänyt tässä jo. Ei nyt aivan ensimmäisten joukossa, mutta 3-4 kierrosta sitten. Joo, ja voisi melkein olettaa, että sieltä Elomaa niin kyllä pääsee. Nyt sieltä näkyy, että Hagnes tulee ihan justiinsa ohi ja täten pääsee johta kierrokselle ja sitten jos nyt tässä tulisi keltaista, niin ei jäisi sinne ei kenenkään maalle periaatteessa. Niin taas nähdään sinne taas toi uuden renkaan ero tuohon vanhaan renkaan se, että sinne mennään heittämällä ohi ja auto karkaa nopeasti tonne horisonttiin. Joo, tällaisellakin rallaa, missä niin on niin jarrutuspaikkoja, niin se saattaa aika usein yllättää se vauhtiero. Varsinkin kokemattomille kuskeille ja näissä ehkä sitten tällaisissa kisoissa, missä on niin tosi pitkään vihreitä, niin tämä on se ehkä se riskialtteen hetki, milloin se turvautu voi tulla ralle ja milloin voi tulla jotain onnettomuuksia. Jep, nopeuseroja löytyy ja autot sekaisin. Vielä meillä on hetkinen, 7. Tässä on aika kärkiporukasta 5 vielä käymättä varikolla. Muutama sitten vähän taaempaa. Siellä just Nurmela on tullut varikolle ja
siellä ei ole enää kuin kuusi kuljettajaa. No sinne hyvin nähdään, kun Hagner on vähän tulppana näille varikalla käyneille yhdessä siinä Tuutjärvin kanssa. Ja... Kai se on vähän semmoinen tunne tuossa, kun vanhalla rinkalla ajaa, että nopeammat tulee edestä ja takaa ohi, niin, niin tota, semmoista herihläistä pörröä ympärillä, että sen kanssa pois. Joo, näissä tilanteissa pitää kyllä olla todella hereillä, että kyllä siinä äkkiä niin uusilla renkailla tulee se takapuskuri naamalle ja sitten tulee promuoralle. Joo, parempi olla siis huitamatta. Ajoi siellä kuvia ulkopuolta nyt. Ja Antti Tainiolla ja niin just saatiin kuvia Antti Tainio ja hitaana siinä oli pieni kontakti tuolla kolmosmutkassa. Tainio siinä menetti vauhtinsa aika pahasti, mutta mitään ei tainnut käydä. Ei seinä asti ainakaan menty. Joo, Tainio on tosiaan yksi näistä kuljettajista, joka on vielä vanhalla renkaalla mukana painamassa, mutta... On siinä sopivasti tasankierroksen jäänyt näille Hagnerille ja Tuutjärvelle. Ja nyt siinä etupalkka aivan pussissa siinä. Paini antaa kyllä vähän ekstra paljon tilaa. Nyt näette sieltä, että osui jo vähän jopa seinään. Sieltä tulee Hagner pitille. No niin, siinä Hagner kärkipaikalta. Tuutjärvi saa sitten vielä kärkipaikan. Ei varmaan itse Tuutjärvi enää jatka kuitenkaan tuolla kovin kauan. Alkaa vähän se pointti mennä, jos siinä kaikki muut joka on varikalla. Joo, mä uskon, että Tuutjärvellä oli vaan se tavoite saada se yksi johtokierros ja sitä kautta niin yksi ylimääräinen piste. Ja nimet historian kirjoihin. Ja nimet historian kirjoihin tietysti. Pitää muistaa, että tai pitää saada jälkipolvelle jotain kerrottavaa. Kyllä. Sitten vielä Johannes Vähänen ja Mika Takala siellä. Vanhalla renkaalla. Siinä vähän sellekin saadaan vielä johtokierrosta. Joo, vähän siellä valitettavasti niin siellä on Elmaa siellä kolme ja hän ottaa noin 60 per kierros kiinni tällä hetkellä. Anteeksi, 1,2 sekuntia per kierros. No ei montaa johtokierrosta siis saa. Ei kovin montaa johtokierrosta saa tällä menolla, mutta no enköhän pääse edes puoleen väliin, jos kovasti säästelee. Oletan, että nyt jos... En ainakaan huomannut, että nämä kaverit olisi erityisesti säästänyt tätä, uskon, että hekin tulee tässä kohta puolin sisään. Veikkaan vaan, että tässä tuuri keltaista. Tässä vähän odotellaan. Antti Tainio sillä varikolla nyt. Siinä näkyy tosiaan Kokko ja Lamminsevu rinnakkain ykkösmutkaan ja sieltä Lamminsevu vetää. Vetääkö vetääkin edelleen ja siellä kuusi nyt sitten on Ilari Lamminsevu. Joo, tässä varmaan olisi vähän tätä tilannetta varikkakäyntien jälkeen. Katsoin, että Elomaa on saanut pari sekuntia lisää tuohon kaulaan hieman myöhäisemmällä. Ei kun aikaisemmalla varikkakäynnillä suhteessa takana tuleviin. Ja myöhemmällä. Aivot ei toimi.
Joo. Tosin Ere Vikkelenkin käynyt aika aikaisin tuosta porukasta. Ja... Enää näkyy, että nyt pudotaan. Pelomalla hyvä kaula ja saa kohta johtopaikkansa taas takaisin siitä vähän sieltä ja takavalta. Siinä puolestaan Lindqvist kättelee siinä Jerevikin takapuskuria ja siinä Joni Hagner. Joutuu nyt myöhäisellä varikkokäynnöllä kampeamaan aika paljon siihen takaisin tänne ylöspäin. Joo, kuitenkin 12 sekuntia elämältä perästä hetkellä. Ja... Mutta oman Hagner-tyyliin niin sieltä ilmeisesti sitten tykkää niin ajaa lyhyempiä stinttejä täysillä, kun sitten jakaisi stinttejä niin kuin tasaisiin pituuksiin. Ja kuvien ulkopuolelta voidaan mainita, että Elomaa on ottanut sen kärkisijan itselleen. Kyllä. Joo, onko siellä nyt sitten Vikille jotain käynyt? Joo, siellä on käynyt. Ykkösmutkassa ollut happening ja nyt saatiin kuviin siinä Vikki-numerolla valkoisella autolla edessä ja etupalutta Lindqvist vanhan taistelu kaksikasena. Aha, vähän, siellä vähän ehkä aeroluiseksi pääsi, kun sieltä Lindqvist pääsi puskurin kiinni ja sitten siitä otti spoilerilta ilman pois ja Vikki joutui vähän pelastamaan autoa, mutta joo, siinä pääsee jatkamaan. Sekä Lindqvist että etupaltta tuli aika aggressiivisesti siinä takana rinnakkain. Ja Vikki sitten otti vähän rauhassa, mutta mä en treenin yhtäkkiä ja kaverit olikin siinä takapuskurissa kiinni. Ja sama meno jatkuu ja siellä on sitten ilmeisesti Puustinen siinä heti Vikin perässä ja kovasti otti jarru paikassa kiinni. Ja nyt Vikki vähän näyttää jo siellä, sinne, että menkää sinne sisäpuolelle. Jättää sisäpuolen vapaaksi ja sitten ilmeisesti tähän ykkösmutkaan, niin joo. Siellä ei edes yritä lähteä peittämään, vaan jättää oven täysin auki. Joo, siinä totta. Numerolla 12 vihreällä autolla. Antti Terho myös tuossa taistelee. No, vielä on vaikea sanoa, mihin suuntaan tässä ollaan menossa, paitsi että Hagner tulee kyllä vauhdilla ohi sieltä tuoreemmilla renkailla. Antti Terho tosiaan paras nousija tänään näistä, jotka on käynyt varikolla. Kärjestä voidaan mainita, että siellä on Lammin sivu noussut Järveläisen ohi. Mutta Vähänen ja Takala edelleen siellä 2-3. Vähänen joutuu nyt pittämään, mutta vaikuttaa, että bensa on loppu. Ai. No, melkein pääsi puolen väliin. No, pääsee varikolle kuitenkin vielä. Mutta Takala ilmeisesti on onnistunut bensansa taktiikassaan ja jatkaa edelleen radalla. Joo, saan sen 75 kertaa täyteen tässä ainakin. Niin kuin nähtiin vähän hänen pääsinä parkkiruutunsa. Tuleeko nyt tätä kerroksia vielä sisään vai? Kyllä tulee, se on se tasan 75 kertaa täyteen ja samanmoinen vielä loppuun, niin sehän vaikuttaa jopa hyvältä. Joo, nyt perätään kyllä Takalalle hyvää sijoitusta, jos niin vaan pysyy vihreänä. Se että on nyt periaatteessa tasoissa muiden kanssa ja nyt saa uudet kumit alle siitä ja pääsee ajamaan hiukan nopeammin kuin nämä muut kaverit ympärillä. Tietysti bensa säästää vielä. Meidän alkuperäinen bensan säästäjämme Kalle Parvioinen kannattaa aika kaukana tuolta kärjestä kuitenkin, niin
Ei ole vieläkään varikalla, että ottaa 76 kierrosta. Tälle pankkiselle ainakin. Eikä mene vieläkään varikalla. Siinä on kyllä säästetty loppuun asti. Ja Hagner siinä jatkaa nousua. Joo, niin se vaan on, että Hagner on saanut sitä 12 sekunnin eroa elomaahan kavennettua enää 6,9 sekuntiin ja siellä sija 4 on nyt hänellä hallussa. Joo. Pari 30 enemmän vielä vaikuttaa sulla vauhtia noissa Hagnerin kanssa kuin muulla kärkiporukalla. No siinä meidän tickerin oikeassa kulmassa näkyy numeroina se, että kuinka monta kierrosta on näillä rengasitilla ajettu. Että siinä näkyy, että Hagnerilla on kyllä reilusti uudemmat renkaat. 10 kierrosta tosiaan se rengasetu. Ja selvää jälkeä tekee kyllä etupaltaista. Joo, siinä helppo nostaa nyt kakkoseksi, mutta elomo on kiinni saaminen sitten oma juttuunsa. Siinä on jo 7 sekuntia kuitenkin kaulaa. Elomaan varikkokenti taisi olla myös aika hyvä, jos siinä kaula kasvoi, vaikka viittasikin kierroksen pari myöhemmin kuin muut tosta, tai osa tosta muusta kärkiporukasta. Joo, tosiaan tuossa varikkokäynnissä niin se Elomaan kokemus puhuu puolestaan ja tekee sellaisia pieniä parannuksia, mitä nämä muut ympärillä ei tajua tehdä ja sitä kautta sitten tulossa ja ulostulossa niin kerää sitä eroa itselleen ja niin kuin näkyy niin 6 sekuntia on tosiaan se Elomaan johto ja ennen pittejä se oli se vajan sekunnin. Niin saanut nähdä, että miten Hagner saa kurottua tätä eroa kiinni. Joo, siinä kuvissa nyt näkyy edellisen kierroksen kierrosajat myös kuskin vieressä. Ja siitä jos tarkkaan katsoa, niin Hagner on radan nopein kaveri parinkymmeneksen erolla. Erolla tänne Elomaahan ja etupalottaan. Siinä myös nähdään Mihri Tommi Tuutijärvi myös aika myöhään pitannut. Nostelee sijoituksia takaisin sinne suurin piirtein, mistä on lähtenytkin. Vähemmäs kärkeä. Nyt on vielä muutama sijaan kyllä sinne matkaan. Pari sekuntia vanhalle sijoitukselle. Tuutijärven tosiaan niin oli ennen pittejä siellä 3 ja vähän ihmetyttä, miten on pudonnut noinkin pitkälle kuin 9. Että siellä nyt on varmaan sitten käynyt jotain varjolla, että ottanut vaan tosi rauhassa tämän stintin alun. Joo, ja kävin siis tosi myöhään myös varikolle, että on ottanut tässä kiinni muita jonkun matkan. Aivan. Että on kymmenisen kierrosta tuoremmat renkaat ehkä ympärillä olevilla. No Otto Pustisellakaan nyt ei ole ihan niin valtavan vanhat siinä edessä, mutta on jo kyllä samaa puhtia kuin Tuutijärvellä ainakaan enää niissä. On nekin kyllä jo 6 kierrosta vanhemmat kuin Tuutijärvellä, että sen verran eroa parempiinkin nakkeihin edessä. Kävi siis Hagnerin kanssa suurin piirtein samoihin aikoihin varikolla. Hagnerin kanssa tosiaan kävi samaan aikaan, mutta Tuutijärven ero Hagnerin on tällä hetkellä 3 sekuntia, että sen verran on Hagnerilla sitten vähän paremmin kulkenut. Että. Joo, Tuutijärvi nyt ei ehkä ihan pääse tosta niin näppärästi ohi kuin haluaisi. Ottaa kyllä varmaan päälle, ettei käy yllätyksiä, mutta
kyllä sen verran hiljempaa tuossa edessä olevat ajaa, että joutuu vähän ehkä hillitsemään itseään tuonne mutkaan tultaessa ja mutkasta ulos tultaessa. Ja nyt sitten kunnolla sukeltaa sinne 609 Järveläisen sillä puolelle ja siististi ohi ennen mutkasta ulos tuloa ja siellä 6. Siinä sitten suorastaan metsästää kokkoa. Ja samalla tavalla tulee kolmosmutkaan sukeltaan ohi ja se oli jopa vähän helpompaa kuin edellinen Järveläinen. Joo, kokoillaan tämän porukan vanhemmat renkaat suurin piirtein. Ja totta, voi olla, että kokko siinä on kohta itsekin vaikeuksessa. Ainakin Järvinen on siinä takana. Vasta kyllä näyttää siltä, että kokko vähän jopa saattaisi päästä karkuun tuosta Järveläiseltä, mutta jos nyt jotain tiedän, niin ainakaan, joo, ainakaan helpolla pääsee. Joo, Puustinen pääsi näitä Järveläisistä ohi vähän varkain kakkosmutkassa ulkopuolta. Puustisella on kyllä Puutjärven jälkeen näistä tässä porukassa tuoremmat renkaat, eli oletus nyt tähän kokoustakin myös pääsisi ohi, jos vauhti vaan riittää. 7 kierrosta tuoremmat renkaat, toki alkaa nämä tuoremmat renkaat olla jo vähän vanhoja tässä vaiheessa. Se ero ei välttämättä enää ole niin suuri, vaan se voi enemmän olla sitten ajotyylistä kiinni, että miten nämä renkaat on tähän jaksanut. Mutta tuoreempi rengas antaa aina pienen edun, vaikka se pieni olisikin. Samoin aikaan kärjessä niin Hagner on niin kurannut taas pikkasen eroa kiinni, mutta enää tällä kierroksella niin ero kaveni vain sen vähän yli kymmenyksen. Eli 4 sekuntia on nyt se ero Elomaahan Hagnerin Elomaan välillä. Ja en kyllä näe millään, että se tuosta enää hirveästi kutistuisi se ero, että Elomaalla on kyllä, nyt kyllä hyvä ote tästä voitosta ja jos vaan tämä viimeinen stoppi vielä osuu kohilleen, niin en näe mitään syytä, miksi Elomaa ei voisi voittaa. No, se on Elomaalla nyt vähän hitaampi kierros. Kierros sen sai pari ylimääräistä kymmenystä ilmaiseksi Hagner siinä takana, mutta nyt on kuitenkin 4 sekuntia vielä enemmän matkaa jäljellä. Suokaa kuvissa. Kire Vikki taitaa olla siinä. Kyllä. Aukaisella autolla. 26. Kyllä ruoalla siinä puolustaa. Siellä 12. Minä Kotisalo puolestaan yrittää saada Ikumerikallan sijoituksen. Taitaa päästä helpollaisesti ohi. Siellä on kuvissa näkyy Juha-Matti Heikkala siellä 22, jolla on vähän auton hallitsemisen kanssa vähän vaikeuksia, mutta pysyy kuitenkin vielä toistaiseksi radalla. Siinä samalla
Tuutijärvi on päässyt Lammin sivun kanssa rinnakkain, niin sieltä tullaan kakkosmutkasta ulos kyljessä. Ja miten se tähän kolmosmutkaan sitten sinne heittää tosi syvälle ja tosi myöhäisellä jarrulla Tuutijärvi, ja ei vaan riitä millään. Sieltä Lammin sivu saa vähän varman ulostulon ja pystyy pitämään tämän sijoituksen, mutta ei enää lähde Tuutijärvi yrittämään sinne ykkösmutkaan uudestaan. Siinä Mika takalla, kierroksen takana siinä takana säästelee bensaa, nostelee kaasun tuossa suoraan puolivälissä ja katsoo, kun edellä taistellaan. Takalla tosiaan yrittää tällaista intilaa ajaa loppuun asti. Vähän tässä on bensa taas. Vaikka onkin vähän tuoremmat renkaat, niin hyvin säästyy bensaa, kun voi takana ajella. Se on ihan taktiikka toi peesailu ja himmailu, että siinä nyt on kyllä takalalla hyvin pullat uunissa, jos niin menee näillä maaliin. Ja sieltä tulee Tuutijärvi pienellä slideshopilla, sieltä pääsee Lammisivusta ohi. Ja siinä näkyy, että siinä on etupaltta jo heti seuraavana vuorossa. Ja saanut nähdä, että pystyykö Tuutijärvi ohittamaan etupaltaan ennen varikkopysäytyksiä. Niin, ja tässähän muuten alkaa varikkopysäytys aivan näillä hetkellä. Me ollaan pari ensimmäistä sinne kääntynyt. Ei hätäisintä, mutta varmaan kyllä suurin osa tulee tässä yläkierroksen pintaan. Varsinkin kun edellistä stinttiä vähän venytettiin silloin kisan alussa. Siinä kuvan oikeassa ruudussa näkyy jo, sieltä tulee etupalta varikolle. No etupalta taitaa tällä tasaisen jaon taktiikalla. Niin kuin monet muutkin tässä nyt pittaavat. Sitten on se toinen pakka, joka ajaa sen, minkä renkaat kestää oletettavasti. Vai mikä hyvältä tuntuu. Joo, ja sitten on ne muutamat säästelijät toki, jotka on sitten oman luokkaansa tässä. Joo, jännä nähdä, miten pitkälle esimerkiksi Hagneri päättää ajaa tämän viimeisen stintin, ja, tai että miten viimeisen stopin, että ajaako esimerkiksi niin pitkään, että sitten pystyy viimeisellä stintillä ajamaan ihan täysiä loppuun asti ja koittaa sitten sitä kautta ottaa elämältä kiinni vai koittaako ottaa jotain underkuttia tähän väliin. Ja no, Hagner tulee itse asiassa nyt varikolle. Eli koittaa ottaa underkuttia elomaasta ja vetää eroa kiinni tällä stintillä. Joo, ainoastaan 40 kerrosta oli tämän stintin mitta. Vähän tuntuu jopa lyhkäiseltä. Mutta katsotaan, mitä tapahtuu. Toki niin Elomaa varmaan vähän vastaa tähän, että on sen verran eroa kärjessä, että pystyy vastaamaan saman tien toisen valintaan tuolla varikolla. Joo, todella viisun valinta, että nyt tätä kautta Hagneri ei saa mitään etua
uusista renkaista ja Elomaa voi vaan kruisailla sen 4 sekunnin erolla maaliin asti. Juuri kun oli kattomassa, että valtuiko vähän pitkäksi, mutta kyllä siellä mahtui ruutu. Oli kyllä todella lähellä, ettei valinnut vähän pitkäksi, mutta varmaan mestarin jälkeen. Ja siellä sitten taas Iikka Kotisalo on niin saanut sieltä johtokierroksen itselleen tasaamassa. Ja mikä takalla siellä 3? Joo, nyt tuli aika isolla väellä porukka nyt sisään heti tässä sadankierroksen pintaan. Tuskin päästä viimeistä stinttiä kauhean lyhyeksi kannattaa jättää. Jos siellä on muutamaa kuskia lukuun ottamatta, niin kaikki on käynyt varikolla. Että Kotisalo takala. Ja nyt tulee Marttila ja Wallanderkin on käynyt varikolla, niin ei sinne kovin montaa ole vanhalla renkaalla jäämässä. Joo, selkeitä säästäjiä tosiaan Mika Takala ja Johannes Vähänen, jotka selkeästi ajavat päätyyn asti näillä renkailla ja bensoilla. Janne Kokkola tulee kohta sisään vielä. Näkee kyllä, että Elomaakin niin on ilmeisesti vähän hidastellut joko radalla tai varikolla, koska Eero Hakneri on nyt enää 2,4 sekuntia, eli vähän noin sekunnin verran on saanut Hakneri kirittyä tässä. Keltainen ulkona. Keltaista kierroksella 107, mistä johtuen? Siellä on Tero Turtiainen. Poikittain takasuoralla. Maantiellä poikittain. No nyt pääsee kääntämään vihreän autossa. Ja siellä näkyy uusissa kuvassa, että siellä Terho on ainakin. No niin, Turtiassa siinä on puolella ja kyllä. Niin, no, kontakti, Terho kääntyy siihen eteen ja oi, kun käy läheltä. Siinä jää sitten kuitenkin, onko se just Vähänen ja Kokkala ainakin, ja sitten siellä onko se Puustinen? En nähnyt, kuka sinne ruohikolle meni, mutta useampia kavereita kuitenkin joku sinne jäi sinne. Järveläinen tosiaan. Järveläinen kyllä on siellä, että kyllä siinä jos saadaan kärkipakan takaosa sinne jäi pyörimään. Katsotaan sinne Puustinen tosiaan sisäpuolella. Aika tarkkaan oli väistäminen. Siinä kyllä Järveläinen sai vähän lisää vauhtia. Joo, siinä vaan loppu väistettävä tila kesken, että siinä saadaan nyt sitten hänen kuvakulmastaan tämä tosiaan. Siinä ihan oikeopisti näkee, että rata on tukossa ja joutuu päästämään nurmikolle, mutta siellä oli sisäpuolella joku jo odottamassa ja ihan seinään asti menee ja joutuu vähän sitten vissiin korjailemaan autoa. No on jo varikauta ulkona, mutta ja siellä näkyy varikkoaikoja, että Vähänenkin joutuu ihan kunnolla korjailemaan, että se oli kyllä kova osuma, minkä sai. Ja Kalle Parvinen käy vaihtamassa uudet renkaat säästelytaktiikansa. Joutuu nyt luovuttamaan.
Tosiaan siellä on varmaan muutama käy noita tuoreita ylimääräisiä renkaita hakemassa tässä vaiheessa. Jos pelkäävät, että tästä mennään vihreällä pitkälle vielä uppoa kohti. No ei sinne kyllä kovin montaa tainnut mennä. Antti Tirha meni korjailemaan, mutta sinne sitä taitaa ollakin sitten. Uuthan just kävi toki varikolla, että renkaat on vielä tuoreet. Muutaman kerroksen edun voisi voinut saada vaihtamalla uusia, mutta se ei taida ihan riittää. No mikä takala on ainakin jäänyt hakemassa uudet renkaat, koska hän oli sillä yhden pysäyksen taktiikalla aikaisemmin. Ja saan sitten nähdä, että minkälaista etua hän saa, vaikka näillä renkailla ei nyt kovin pitkä ajettukaan. Siinä näkyy, että elämä siellä on vain 6 kierrosta alla. Joo, siellä on korkeintaan 10 kierrosta, ja niistäkin nyt jo pari keltaisilla ajettuneella renkailla. Jolla on 3 tuoreella renkailla 3 kaveria takana, varmasti nälkäisenä Järveläinen, Takala, Vikki. Ja 18-19-20 tuolla jonon peräosissa. Nyt ihan pelkästään sillä, että Elomaalla on se kierroksen 2 tuoremmat renkaat. Sillä saa sen pienen edun kyllä tähän starttiin varmasti. Ensimmäisiin mutkiin ainakin. Viimeisiä kerätään kasaan ja asettaudutaan pari junaan. Valot on jo tosiaan sammunut. Kohta startataan uudestaan. Toivottavasti ei nähdä varikaan heti lisää keltaisia. Aina on hyvä toivoa, mutta no jos niin tämä alkukisa on mitä näyttänyt, niin aika rauhallisesti nämä kuskit on ottanut tämän. Joo, ja aika pienen oloisia riskejä mutkissakin näyttää olevan ohituksissa. No niin, Geico vilahtaa kohta alareenasta ja sitten panetaan kaasua. Siinä Hagner saa kyllä rinnalta melkein hyvän lähdön, vaikka joutuukin siinä reagoimaan Elomaan. Lähtöön sinne alalinjalle ja nopeasti kärki asettautuu kyllä tuohon jonoon. Se on Tuutijärvi nyt ainakin siinä satin kuviin, niin menohaluja on selkeästi edelleen. Ja niin, nämä Hagnerilla siellä kärjessäkin. Tietää varmaan, että nyt parempi. Oi, siellä on osuma taas tapahtuu siinä, kun Hagnerin auto vilkkuu siinä. Joo, nyt oli ulottuvuuksien välillä. Ja huonoa tuuria kyllä Elomaalla, että rekisteröi tommosen pikku tökkäsyn. Ei ainakaan lähtenyt käsistä kuitenkaan, mutta kyllä siinä vähän aikaa meni hukkaan. Siinä on havukakkaksikko etupaltta Kokko heti Elomaan perässä ja sanot nähdä, että päästäkö Hannu koko menemään vai alkaako Hannu painamaan enemmän kaasua. Täälläkin Tuotijärvi siinä takana koko vieressä. Tää nyt taakse jää kuitenkin, mutta hetkellisesti kävi vähän sellaista kapuskurin vieressä. Kolmas mutka entryssä ja on kyllä selkeästi Tuutijärvellä tässä menohalut päällä. Ihan mitään valtavaa enduransa, tähän nyt ei enää loppuun saada 35 kerrosta matkaa. Ja kyllä siinä ajassa ehtii renkaatkin polttaa, ainakin yhteen kertaan.
Joo, kyllä pitää tulla varovainen, ettei liikaa puske, koska sitten tosiaan tämä 40-kierrosta on tarpeeksi pitkä, että se vielä se fall off näkyy niin kuin näkyy Nukarisalalta siinä ensimmäisellä stintillä. Että se, siellä jo näkyy kierroksen 30 paikkeilla, kun pudottiin niin kuin alasen pakan läpi. Ei tunnu ihan riittävän tuntijärven vauhti nyt tässä mutkassa, mutta saako pidettää itseänsä vielä ykkösmutkaan? Ei riittävästi tossa sisäpuolella. No, kyllä sinne nokka vielä jää. Tämä vähän epätoivoisen näköinen tässä vaiheessa. Kokko pystyy kyllä tuolla kakkosuunnilla aika hyvin pitää vauhdilla. Ja toi toiselle kuskille näyttää sopivan hyvin toi kakkoslinjan ja varsinkin ulkolinjan puolustus, että niin ilmeisesti taitaa vähän ajotyylistä riippua se. Siinä takana muuten saatiinkin just kuviin siinä. Sebastian Lindqvist taistelee Marko Nurmalan kanssa sijasta 7. Lindqvistkin saanut puristettu itsensä tähän kärkiporukan tuntumaan. Katsotaan mitä vauhti riittää, pääsekö ohituksen makuun. Siinähän edessä niin Marko Nurmela ajamassa kans hyvää kisaa. On siellä, todella. Siellä 7 ja siinä just haastaa Lammin sivua kovasti ykkösmutkaa mentäessä. Joo, Nurmela on aika hyvin tuossa top 10 sisäpuolella roikkinut koko kisaa. Ja siinä tarkkaa puuhaa on. Ui. Aika tiukan väli jättää Nurmala sinne Lammin sivulle seinän ja auton väliin, mutta hyvin selvitään siitäkin ilman osumia. Nyt. Koutsi osuu ja ei. Tisalo saa pidettyä auton nokan menosuuntaan. Mutta putoaa sinne pakan hänelle. Samaan aikaan edellisestä taistelusta Nurmalla otti pienen kontaktin ja tipahti tuossa parikymmenestä taimassa Lammin sivun taakse ja taistelee siinä sitten nyt Lindqvistin kanssa. Siinä myös Tuutijärvi vihdoin pääsi kokosta ohi. Siinä on näköjään Hagner ja Elomaa vetänyt ihan kunnon eron. Joo, siinä on vähän Hagner taitaa olla vähän nyt vetolaatuna siinä. Veikkaan, että painaa aika maksimit. Mutta se taktisesti järkevää vielä on melkein 30 kierrosta matkaa maaliin. Voi olla, että Elomaa kyllä poimii hedelmät sitten myöhemmin tässä stintillä. Joo, no riippumatta siitä, että onko se järkevää vai ei, niin se on. Se Hagnerin tyyli ja siis se on sitä tututtua Hagneria, että painetaan täysillä ja katsotaan, mihin se riittää. Kyllä. Siinä Lammin sivu. Nurmalla siinä nousee Lammin sivun ohi. Tälle 6. Markus Peltonen, tuoreempi nimi. Siinä kuvissa. Eiku Mirikalman ohi. Peltonenkin oli siellä takapakassa alkustintillä. Ja nyt sitten ilmeisesti varkokäännettien myöntä on päässyt tähän keskipakkaan nyt hyvin mukaan. Siinä näkyy sitten, että on Tuutijärvi ja Etupaltta rinnakkain ykkösmutkaa mentäessä. Kyllä, Tuutijärvi nyt metsästää näitä sijoituksia, jotka jäi ennen keltaista saamatta. Ja
Aika hyvin niitä on kyllä päässyt napsimaan tässä ton. On selkeästi kolmanneksi niitä menohalluja tässä porukassa. Ja vauhti on sen mukaista. Ekalla Stintillä pysyy siinä kärkikaksikon takana vauhdissa, mutta nyt on ero taas vähän. 16 sekuntia ylimääräistä siihen Elomaahan edessä. Joo, ja Elma näyttäisi ottanut vähän kiinni Haakleria tuossa viime kierroksilla. Ja siinä on taas Nukarinen. Nukarinen on pienessä vaikeuksessa siinä. Laveräisinen yrittää päästä ohi ja Nukarinen puolustaa ulkolinjalla. Tämä on nähty tänään parin kertaa aikaisemminkin. Siinä onkin tollikaverus Räisäs peräkkäin nyt radalla, kun ja ilmeisesti pääsee molemmat haastamaan ja ohittamaan Nukarisen siitä samalla yrityksellä. Ja samaan aikaan näkyy, että siellä on Elomaa tosiaankin kurannut sen Hagnerin eron kiinni ja vielä on parikymmentä kiertomatkaa maaliin ja näkyy, että on todella rankkaa auton kääntäminen Hagnerille ja jokaisessa mutkassa ottaa Elomaa pikkasen kiinni. Joo, se puolisen sekuntia tuossa, mikä oli välissä, niin on hävinnyt kokonaan ja nyt ajatellaan, että aukeako sieltä paikkaa. Nyt on todella lähellä siellä olen ihan kosketustunnelmissa. Saa nähdä, että pääseekö Elmaa puhtaasti ohi vai lähtee työntämään puskurilla. Näyttää, että puskut on tehty käytettäviksi ja antaa vähän lisävauhtia, että menestys. Kapean näköinen raka. Ei ollut tilaa kyllä siinä triavalla, mutta Elomaa kyllä tietää, että niin kovaa kontaktia ei yrityksestä tule, että kävisi huonosti. Molemmat puskut on tosiaan niin kokeneita, että tietää tarkalleen, mitä tällä autolla tekee ja sinne lähtee Elomaa, mutta Haakleri peittää ja nyt on kyllä tulevat tiukkaa. Taitaa Haaklerilta kyllä renkaat palaa tuossa hommassa. Ja ovia paukutellaan siellä vanhat kilpakumppanit. Ei taida ihan Haaklerilla riittää, mutta yrittää kuitenkin vaikean näköinen kääntää tuonne sisälle uudestaan. Olisi varmaan pitää tarvinnut vähän ekstraa. Joo, ei vaan sano autoa kääntymään millään ja joutu vaan luottaa. Ja nyt näkyy taustalla, että siellä näkyy jo Tuutijärvi samassa kuvassa. Joo, Tuutijärvi sai hyvin kiinni tässä, kun vähän taisteltiin. Siinä oli se sekunti puolitoista matkaa, nyt on enää se puoli sekuntia. Että voiko Tuutijärvi tässä vielä yllättää, se jää nähtäväksi. Nyt kun mainittiin yllättäjät, niin siellä näkyy kuvissa, mikä takalla näkyy taustalla. Ja hän on tosiaan oli sillä yhden pysäyksen taktiikalla aikaisemmin ja kävi jakamassa renkaat tällä ainoalla keltaisella. Ja nyt on siellä 8. Joo, olisi kyllä saanut niistä hyödyn hyvin irti tässä pitkällä vihreällä. Ja totta, ei se rengassarja nyt ihan valtava ole, mutta sen verran kuitenkin ohi pääsee, kun yrittää. Ja totta, en ole ehkä jatkuu vieläkin. Mutta on taktika ehkä vähän tuuriallakin onnistui oikeaan. Näin taktika oli aivan erilainen, mutta keltaiset sattuivat sopivasti. Kai sekin kuuluu aina taktiikkaa, että on ne ikkunat niille keltaisille, milloin siitä on hyötyä mahdollisimman paljon. Kyllä se näin on, että ei aina taktiikasta täytyy olla se tuuri aspekti aina mukana ja että milloin
missä vaiheessa on hyvä tuuri tulla keltaista ja missä vaiheessa on huono tuuri tulla keltaista? No joo, kuitenkin suht satunnaisia ne keltaiset on näin niin kuin tilastollisessa mielessä ja totta, pitää vaan maksimoida se aika, milloin sitä hyötyä ja minimoida se, milloin sitä haittaa. Niin keskimäärin tulee parempi tulos. Tosiaan, niin Tuutijärvi on päässyt Hagnerista ohi ja siellä on sitten seuraavaksi etupaltta ottamassa Hagneria kiinni. Tosin tällä kerroksella ei ottanut Hagneria kiinni, mutta 60 on tällä hetkellä etupalta ja Hagnerin välinen ero. Joo, siinä kuvan alla reunassa vilahtikin tuossa äsken noin kisan kovimmat nousijat. Niitä on kolme. Ikatakalla siellä 8+13 sijaa ja Esperäisenä siellä 13+14 sijaa ja Markus Peltonen siellä 16+14 sijaa. Kukaan muu ei ihan samankaltaisiin lukuihin pääse. Samaan aikaan Jere Vikki siinä koittaa päästä kovasti Nugarisesta ohi ja on nähty, että ulkopuolelta on puolustettu hyvin tätä ohitusta, mutta nyt siinä vähän kolistellaan ja pystyykin pitämään. Nugarinen vei kuitenkin aika pitkälle sen. Sitten se toistaiseksi. Nugarisella on ehkä ongelma, että on tuo keskimutkan vauhti, että se ehtii tippua siinä hidastellessa vähän turhan paljon ja ennen kuin pääsee kaasulla. Että Entrössä saa sieltä puolustettua jonkun verran, mutta vauhti sitä vie tässä keskimutkassa. Ja se todennäköisesti johtuu siitä, että se oli se todella pahasti ja merikalla pystyykin päästämään kolarin, mutta siinä. Aika likikävi kyllä kuvien perusteella, mutta muita ei tainnut jäädä tähän kolariin. Niin. No, vaikea kyllä tästä kuvasta sanoa, onko se joku liian korkealla vai toinen liian matalalla, mutta se on ikävä tollanen kisatilanne, että siinä ehkä siinä sitten Vikki vähän valui ylös liikaa ja sitten autot liimattu toisiinsa ja seinää kolisteltiin. Joo. Nyt sitten tosiaan on 10 kilosta matkaa maaliin ja muutaman kerroksen shootoutti. Vielä on renkaita yksi setti useimmilla. Joillakin saattaa olla nolla, jotka on käyneet ylimääräisiä kertoja varikolla. Se selviää varmaan kohta puolen, kuka niistä saa renkaita, kuka ei. Oma ajanottoni sanoi, että tämä on Järveläisen neljäs pitti, mutta en tiedä, onko kaikilla otettu renkaita, ehkä ei. Muilla on vielä ainakin yksi setti, joka varmasti nyt otetaan käyttöön. Näyttää siltä, että Kalle Parvainen olisi meidän
Lucky Dog, eli pääsee vielä johtokierroksessa siitä tähän kymmenen kierroksen suutauttiin, tai no, vähän vähemmän, riippuen siitä, joo, kuinka paljon koristellaan vielä lopuksi. Kalle on kyllä ajanut aivan omalla taktiikalla koko kisan, ja katsotaan, pääseekö nyt pakuttamaan sitten shootouttiin muutamaa sijoitusta vielä takaisin. No, siltä näyttää, että Elomaa pääsi varikolta ykköseksi. Ja joo, se on ei tainnut järjestys hirveästi muuttuakaan. Ei ole mitenkään olennaista ainakaan sanoa. Elomaa, Tuutijärvi, Hagner. No siinä se lukee ruudussa. Kokko ja Tupautta, Lammin sivu, Nurmalla, Lindqvist. Takalla taisi menettää jonkun siellä varikolla. Nyt ehkä vähän takalla kannalta aika harmi, kun oli hyvät renkaat ja hyvä vauhti tuossa viimeisellä stintillä ennen keltaisia. Hieman tuoreempia renkaiden voimia. Nyt on sitten potentiaali, että menettää sitä, niitä sijoja, mitä siinä sai taktisella edulla. Mutta tosiaan tässä nyt jos seuraavalla kerroksella järjestäydytään, niin se on vissiin 6 kerrosta vihreitä. Jos osaan laskea. Siltä se vähän vaikuttaa. Kyllä. Olen taitava matematiikassa. Ja nyt tästä kun Hagneri lähtee sieltä 3 tähän uusintastarttiin, niin hänellä on kyllä hyvät mahdollisuudet siitä haastaa heti Elomaata, jos vaan saa hyvän uusintalähdön siitä Elomaan perästä ja pääsee heti takapuskurin kiinni. No siinä muutama kuski sai vielä wave roundin Elomaan edestä ja taitaa olla nyt sitten 26 autoa johtokierroksella. Lähdetään viimeisellä ehkä viimeisellä vihreällä. Näin vihreä lippu liehuu. Nähdäkseni Tuutijärvi sai aika hyvän startin. Siitä saa rinnalta myös tuo Hagneri hyvän startin. Katsotaan miten Tuutijärven ulkolinja toimii tässä. Aika hyvät vauhdit saa tuohon takasuoralle, mutta minä on kyllä ikkuna auki sisällinen, mutta ei Hagneri ei lähde noin kaukaa hakemaan sitä, että Tuutijärvi ottaa aika aggressiivisen entryn. Ja siinä Tuutijärvi joutui vähän nostamaan, kun Elomaa ei ollutkaan yhtä nopea kuin hän oletti ja putoaa siinä heti 2 sijaa. Joo, nyt ei anneta kyllä yhtä ylimääräistä tilaa. 5 kerrosta matkaa, tai 4,5 tässä vaiheessa. Ahdasta on vauhtia, mutta ei ole tilaa. Sitten pitää vaan työntää edellä olevaa nopeammin. Nyt hakee kyllä kaukaa vauhtia. Taisi jäädä vähän tuonne pussiin tuonne ulkolinjalle.
Veikkaan, että Tutjärillä on näitä sisällinen kavereita. Nyt on kyllä tiukka kakkosmutka Tuutijärvellä, mutta sai pidetty yritissä ennestä vielä. Tiukasti rinnakkaan siinä kokon kanssa ollaan. Koko mutka läpi, mutta... Ai. Ja oi mikä kolari, nyt on iso nyt kolari. Nyt oli kyllä täys meihemi. Onneksi on nurtsia minne väistää. Siihen jäi Tuutijärvi ja Kokko ja Etupaltta ja taisi jäädä Nurmela ja... Se oli hyvin samanlainen kuin edellinenkin keltainen. Oi voi. Miten siinä oikein käy? Siinä ei ollut ihan clearia. No aika varhaisessa vaiheessa, kun kontakti tapahtuu tuolla. Ei ollut ihan niin exitissä kuin ajattelin. Sen näkyy myös Lamminsivu ottaa osumaan ja... Onko tuosta Järveläen tuossa, joka osuu Lamminsivun perään ja... Sitten tuolla Räisän Olavi, joka siellä nurmikolla keräilee itseään ja... Oi voi, sinne meni monta hyvää kilpa-autoa. Reaalias näkyy, kuinka nopeasti tilanne tapahtuu. Joo, siellä ilmeisesti Hannu Etupautosta ainakin on ripustukset mennyt oikeastaan etupyörästä. Ilkutti tuonne varikolle. Ripley on jostain kohtaa keltaisia, mutta... No nyt... Veikkaan, että tää oli jo... Oli vaurion tapahduttua jo. Auto ei enää kääntynyt, mutta... No. Tässä on kollaritilanne. Siinä on ilmeisesti varjoja tapahtunut. No niin, nyt nähdään. Niin, Hannu siihen joutuu ensimmäisenä siihen Tuutijärveen. Kollahti sen verran kovaa siihen etukulmaan, että... Se on siinä. Yksi green white checker tosiaan. On tässä meillä käytettävissä, että saadaan kahden kierroksen shootout tähän loppuun. Kisan päättää, kun keltainen lippu ekalla kierroksella tai ruutulippu toisella kierroksella. No niin, katsotaan nyt tilanne siellä. Elma ja Hagner selvisi hengissä. Olevat siinä edellä tämän tapahtuessa. Nurmala Lindqvist Lamminsivu takalla. Takalla tässä ainakin hyötyi jo Lindqvist myös. Lindqvist mielestä väisti tämän homman jo. Tai siitä on muutama asia kärjen takaa otettu. Ja siinä näkyy, että siellä on 5 Lamminsivu, niin hänellä on auto aika palasina keulassa ja perässä on reilusti niin kuin lahinkoa, mutta sitkeästi jatkaa ralla, että ilmeisesti ei kuitenkaan tuomaristo näitä tarpeeksi liputtaa musta-oranssilla lipulla poiskaan, että sanon tähän, että miten sitä pystyy pitämään. Tosin tarviiko sitä kärsiä, jos on vain 2 kierrosta matkaa maaliin? Muistaakseni se sääntö menee niin, että keltaiset kierrokset lasketaan myös siihen mukaan. Että... Aivan, että se kyllä menee sitten nopeasti se korjausaika. Tai kierrosmäärä, mikä on aika tuolla varikolla. Nyt järjestäydytään. Joo, kunhan siinä Lammissa voi liian pahaksi tulpaksi tuu siihen sisälinjalle. Onneksi on sisälinjalla ehkä. Ne pääsee ulkoa sitten ja ihan helpommin ohi. Vaikea sanoa. No Jesper Räisinen myös nyt kison parhaana nousijana siellä 8, 19 sijaa nousut kisan aikana.
numerolla 555 siellä ulkolinjassa. Sitten väitellään valmistaudutaan viimeisen lähtöön, tai uusinta lähtöön. Elomaa pääsee taas päättämään, milloin painaa kaasua siinä Geikon alueella. Kaukaa tästä. Vihreä lippu liahuu. Nyt ottaa Elomaa kyllä todella hyvän startin. Lammisella on siellä... Lindqvistin Nurmela... Ui, kun pintsaa sinne ulos Nurmela Lindqvistiä, mutta pääsee kun pääseekin turvallisesti ykkös- ja kakkosmutkan läpi. No siinä taimpana näkyy Lammin sivu on melkoinen tulppa siinä sisälinjalla, mutta onneksi siinä mahtuu ulkoa aika hyvin kaksi linjaa ohi. Valkoinen lippu liehuu. Tämä kierros ajetaan maali ja sitten sattuu mitä sattuu. Lindqvist kyllä saa hyvän ekstin tästä kakkosmutkasta ulos, mutta miten vastaa? No kolmas sijaan on nyt jännittävin paikka tässä. Nyt vetää Lindqvist kyllä syvälle ylälinjalle. Ei... Vahtaako vauhti riittää ulos? Ei taida ihan riittää. Puolen auton mittaa. Näin. No varmaan Tosiaan. Kolmas. Elomaa voittaa ja Haaksner kakkonen. Jos meni jotain ohi. Kyllä, lähtivät kyllä niin hyvin siitä startista, että siinä ei ollut muilla mitään sanomista. Marko Nurmala tiukan väännön jälkeen. Kolmas, Lindqvist neljäs. Minä takana on Mika Takala oikein hyvän loppukisan jälkeen viidentenä. No niin, semmonen kisa oli. Sellainen tosiaan. 200 maalia vähän päälle. Siinä on Elomaa. Tosi voittajana maaliin. Sitten Joni Hagner kakkosena. Hyvän haasteen antoisina. Marko Nurmala on kolmas. No, meni vähän nopeasti, mutta... Kelassa pitää löytyä molempiin suuntiin. Nurmala kolmas. Lindqvist viides. Anteeksi neljäs. Mika Takala hyvin viides. Esperäisenä kanssa hyvin kuudes. Laverainen siinä myös seitsemäs. Tomi Nukarina vaikeuksien jälkeen kahdeksas. Samu Joutsi yhdeksäs ja Joni Honkanen kymmenes. Iku Merikalla 11. Markus Peltonen 12. Hyvä kisa häneltäkin. Ville Ruola 13. Ilkka Kotisola 14. Juha-Matti Heikkola 15. Otto Puistinen 16. Kalle Parminen myös onnistui vielä pitämään itsensä. Kello 17 loppuun oli alkukisa melkoista tervaa Kallelta. 18 on Ilari Lamminsivu vaikeuksien jälkeen viimeisellä kahden kerroksen sintillä ja Jani Kokkola 19, Antti Tänio 20. Lavut sitten näkyy ruudulta. Siellä näkyy keskeyttäneitä etupautta Kokko, Tuutijärvi jäivät siihen viimeisiin keltaisiin. Harmillisesti 30 kuskia. Tosiaan oli mukana kisassa ja näin ollaan kolmas osakilpailu ajettu päätökseen. Kohta saadaan varmaan haastatteluja, jos meillä ollaan tulee väkeä. Ja tosiaan kahden viikon päästä on sitten vuorossa taas Kansas Speedway. Minkäsvuoden rata se Kansas nyt onkaan? Kansas on taas vähän erilainen. Tällainen puolustusmallinen D-ovaali, että siinä on se, tai sillä tavalla erilainen, että siinä se suosittu linja ja nopein linja on siellä ulkona seinän vieressä. Tämä on ainakin ollut näin aikaisempina vuosina. Saanut nähdä, että miten tänä vuonna pystyykö sisälinjalta haastamaan ollenkaan vai nähdäänkö sitten sellainen kova seinää hipoen menevä juna vai nähdäänkö sitten
kovia slidejobeja sisältä ulos vai mitä nähdään? Se nähdään sitten oikeasti 2 viikon päästä. Niin, katsotaan saataisiko Elomaa nyt tänne. Ja vielä odotusallassa. Voidaan toki ottaa 2-3 sitä ennen. Otetaanko 3 ensin sieltä Marko Nurmella? Hetki pieni. Näin, Marko Nurmella 3. maaliin, hyvä kisa siinä kärjen takana alussa ja sitten lopussa pääsit nousemaan ehkä vähän muiden huonolla tuurilla. Oletko tyytyväinen 3? No joo, kyllä siinä oli omaakin hyvä tuuria siinä kolarissa, että menin 2 autosta kyllä läpi, että eikä tullut mitään vahinkoa mukaan, niin siinä semmoinen tuuri kävi siinä. Mutta joo, oli hyvää taistelua ja oli tämä auto kyllä sopii mun hanskaan niin paljon paremmin kuin se verrattuna sen Kenneloseen, että joo, näitä on mukavampia ajella. Joo, hyvä kuulla tota. No, ei mulla tässä kauheasti. Pidetään nyt tiivinä nämä haastattelut. Jos sulla on kiitoksia kulmisia muita pointteja, mitä haluat sanoa, niin no, anna vaan vapaasti palaa. Joo, kiitoksia kaikille tiimikaverille ja sitten tää näin teille järjekkää tätä ja sponsoreille ja niin poispäin. Kiitos. Näin ne tuli tiivistä. Otetaan sitä 2. Sä voit toikka ottaa 2. mallin tulen Hagnerin sun haastattelu. No niin, Joni Hagner. Tervetuloa ja onnittelut 2. Ja siinä näkyy ensimmäiset sintilävelit selvästi niin pidempään kuin Elomaan ralla. Ja oliko tässä sitten se voiton ja 2. välinen ero, se pitkäksi vedetty stintti? Siinä oli ehkä 3 kiekkaa liikaa vai mitä mä laskin, mutta toi ei se mitään. Oli hyvä vääntö kyllä lopussa, että Aleksi laitettiin menemään läpi ja harvi, että siinä tuli ihan pieni damake, että joutui ajaa täysin kyllä lopussa, että ei voinut yhtään säästää. Siinä oli semmoinen vajaa ehkä 10 damakea, mutta se nyt tietää, kun tasainen kisa, niin se on semmoista. Joo, siinä nähtiin, että oli todella tiukkaa vääntöä sun ja Elman välillä ja siinä vähän näytti myös siltä, että teillä oli, tai sulla oli vähän auton kääntymisen kanssa ongelmia, että oliko siinä sitten renkat poltettu vai oliko vaan auton säätöjen kanssa jotain ongelmaa vai mikä oli? Mä yritin vaan pitää renkaa tehjänne toi. Se on hyvä tapa pitää vaan toisen keula edes perse, että se auttaa yleensä aika paljon, mutta nyt tultiin sen verran läpi, että ei enää pystynyt. No sen ymmärtää. Mulla ei ollut muuta, että sitten jos on vapaata sanaa tiimikavereita kiittää tai faneja kiittää, niin anna palaa. Joni Hagner. Joo, onnittelut. Markolla oli hyvä sijoitus tiimikaverille ja äitille terkut. Selvä, kiitos. Näin, sinne lähti terkut ja vielä Aleksi Elomaa, kilpailun voittaja. Miltä nyt tuntuu? Ihan ok. Hallitsit kyllä kisaa aika hyvin koko matkalla. Oliko missään kohtaa semmoinen fiilis, että tulee haaste jostain suunnasta vielä? No, oikeastaan siinä, kun Hagneri tuli ohi siinä yhdessä, tai siinä mikä jossain 110 keikan tuntumissa, niin siinä sitten kun rupesi vääntää takaisin Hagnerin vasta, sitten vähän oli semmoinen fiilis, että Tuutijärvellä saattaisi renkaat pysyä paremmassa kunnossa, että olla siinä loppupuolella. Ja kun sitten Hagnerin kanssa menetti tavallaan sitä aikaa silleen tavallaan turhaan, niin mä vähän sitä pelkäsin, että Tuutijärvi tulee kovaa sitten lopussa, mutta kyllä se kuitenkin vaikutti siltä, että mulla sitten se pitkä, siinäkin stintillä niin lopussakin oli jo hyvä vauhti, että eipä siinä sitten siinä vaiheessa muuten kuin sitä keltaiset sun muut, mitkä sitten saattoi aiheuttaa vähän tuommoista läheistä autoa taakse. Joo, ei mulla kauheasti sen kummempia kysymyksiä ole, että jos haluat antaa terveisiä, muita pointteja, mitä haluat, niin anna palaa.
Eipä siinä, kiitos kaikille ja terveisiä hakkemammalle. Näin, terveiset jo. Kuumasta lähdetty mun puolesta. Ei ole enää kauheasti asioita. Tosiaan kahden viikon päästä Kansas Speedway 30. samaan aikaan. Ja toki on muutakin kisaa luvassa. En tiedä saadaanko ruutuun tai muuta aikataulua, mutta ei saanut ruutuun. Muita trailla kisoja toki. Viikon päästä roadia. Totta, vuorovikaiset tasaa roadia taas syksyn luvassa. Näin voitteen kuviin ja tunnelmiin minun puolestani. Kiitos kaikille ja nähdään taas kahden viikon päästä. Jes, kiitos ja hei.